israelilaiset, miksi te tätä ihmettelette? Miksi te tuijotatte meitä aivan kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet tämän miehen kävelemään? Ei. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, meidän isiemme Jumala, on korottanut kirkkauteen palvelijansa Jeesuksen, hänet, jonka te luovutettiin tuomittavaksi ja kielisitte pilatuksen edessä, vaikka pilatus oli päättänyt vapauttaa hänet. Hänette kielsitte pyhän ja vanhurskaan ja pyysitte vapaaksi murhamiehen. Te surmasitte elämänruhtinaan, mutta Jumala herätti hänet kuolleista. Me olemme sen todistajia. Jeesuksen nimi ja usko siihen antoi voimaa tälle miehelle, jonka nyt näette ja tunnette. Usko, jonka Jeesus antaa, on tehnyt tästä miehestä terveen, niin kuin te kaikki näette. Katukaa siis syntejänne, jotta ne pyyhittäisiin pois. Kääntykää, jotta Herra antaisi tulla virvoituksen ajan ja lähettäisi Jeesuksen teille ennalta valitsemansa voidellun. Apostolien teot 3, 20 Pietari oli parantanut syntymästään saakka ramman miehen temppelissä, mitä ihmeteltiin suuresti. Aivan ilmeisesti monet ajattelivat, että Pietari itse oli jollain kehittämällään tempulla saanut tämän ramman kävelemään. Parantumisihmettä ei kuitenkaan vaikuttanut Pietarin eikä Johannoksen oma voima tai hurskaus, vaan usko Jeesukseen. Käy ilmi, että usko ei ole vain joidenkin tosiasioiden, eikä ainoastaan Jumalan luottamista ja turautumista, vaan myös voima, joka voi saada aikaan suuria. Uskon voimalla israelilaiset kulkivat punaisen meren yli kuin kuivaa maata pitkin, mutta samaa yrittäessään egyptiläiset hukkuivat. Ihme parantamisen yhteydessä Pietari ja Johannes sarnasivat saumattomasti sanaa ylösnouseesta Kristuksesta. Heidän toimintaansa sisältyi siis se, että saarnattu sana vahvistetaan sitä seuraavien ihmeiden ja merkkien kautta. Raamattu pitää tätä täysin normaalina ja asiaan kuuluvana ilmiönä. Opetuslapset lähtivät matkaan ja sarnasivat kaikkialla. Herra toimi heidän kanssaan ja vahvisti sanan tunnusmerkeillä. Olen monesti kuullut haikailtavan suurten herätysten tai herätyksen aikojen perään. Niitä toivotaan kovasti, mutta unohdetaan katsoa raamatusta, mitä kaikkea herätykseen kuuluu. Raamattu nimittäin liittää kaikkiin herätyksiin karismaattisia ilmiöitä. Jos lyömme luukut kiinni pyhän hengen suuntaan, ei meidän pidä mitään herätyksiä odottaa. Jumala nimittäin antaa herätykset omilla ehdoillaan eikä meidän ehdoillamme. Vain hänen pyhä henkeensä voi saada aikaa herätyksen. Me emme sitä voi itse itsestämme puristaa. Asetamme usein rajoja sille, miten pyhä henki saa toimia keskuudessamme. Vaikka lausumme isä meidän rukouksessa, tapahtukoon sinun tahtosi, emme kuitenkaan tosiasiassa elä emmekä toimi tämän mukaisesti. Meillä on monesti ehtoja sille, millainen herätyksen tulee olla tai millainen se saa olla. Pyhä henki kuitenkin karsastaa tällaisia ehtojamme asettamiamme esteitä ja rajoituksia ja siirtyy sinne, missä hänet annetaan, annetaan toimia vapaasti. Siellä, missä pyhän annetaan toimia vapaasti ja armolahjoja tavoitellaan innokkaasti, eikä keskitytä ainoastaan varoittelemaan niiden väärinkäytön mahdollisuudesta, niin siellä Jumala pääsee vaikuttamaan uutta elämää ja sitten myös herätystä.